suht turvallisessa paikassa tuo auto, mutta on sitä vähemmästäkin keltaisia lippuja heiluteltu tietysti aiemminkin, kun tässä Alonso ja Felipe Massa käyvät omaa kamppailuansa. Niin, ajavat suorastaan kilpaa tässä aikana. Niin, tässä ei ole jollakin tapaa on tärkeää myöskin, missä välissä pääsee tuon kierroksensa ajamaan. Ja tässä nähdään sitten Fernando Alonson maailmanmestarin näkövinkkelistä. Massa ajaa tuon pitkäksi tuon mutkaa.